Tervetuloa tämänkertaisen Irkun välipalavinkkeihin. Tämä on omistettu niille, joiden äidit ja isät ostavat pelkästään tämmöisiä maustamattomia jogurtteja ja ketkä eivät tykkää niistä, niin kuin minä. Ja tähän tarvitsemme siis rasvatonta jogurttia, tai no maustamatonta, vain. Ja sitten mulla on tämmönen mustikkajogurttijuoma, hunajaa ja sitten mulla on tämmösiä siemeniä. Nää voi tietty jättää pois, jos sä oot esimerkiksi allerginen pähkinälle ja sä et voi syödä sen takia siemeniä tai jotain muuta vastaavaa. Itetty lusikka ja sitten kulho. Sitten sekoitetaan hiukan tätä juomaa. Laitetaan se tänne kuppiin. Loput voi sitten tietty juoda, jos haluaa. Tätäkin kannattaa sekoittaa tätä maustamatonta jogurttia, ettei se ihan pelkkää mössö. Sitten kaadetaan hiukan tänne joukkoon. Noin, että se on täynnä. No. Sitten tietty sekoitetaan. Koita saada nää mahdollisimman sekaisin, nää ei ihan kokonaan sekoitunut. Mut semmotti. Miten sä nyt sen saat sitten? Noin. Sitten mulla on tätä hunajaa. Aika tahmaska. Sitten näitä pitäisi saada ainakin Prismasta. Tämmösiä Go Green Good for You pahdettuja auringonkukansiemeniä, mä käytän tämmösiä. Sitten noita hiukan sekaan. Tietty näitä voi lisätä sit oman maun mukaan, että jos haluaa enemmän esimerkiksi hunajaa tai noita siemeniä tai jotain muuta vastaavaa. Ja sit vaan syömään. Toi oli siis tämänkertainen välipalavinkki. Katsotaan, koska mä teen sitten uuden. Moikka!